Eipä hei rakkaat katsojat. Ai saa. Ai. Mediaalimalle oli sattu. Joo. Lopultakin, at least. Viikkokausien harmauksien jälkeen, joko se nyt tämä aurinko. Lakkaa mieli pirkistyy. On se kyllä jaksanut pitää harmaana näitä kelejä. Ihan mielikin. Tässä on semmonessa anhedoniaa kyllä ollut. Anhedoniaa ihan tympässykki on ja väsyttänyt ja hermostuttanut. Semmosta se ihmiselämä on. Sen tässä aina koko filosofoinut ja miettinyt ja vatunut. Ja se on se yksi asia, minkä alkanut oppia pikkuhiljaa. Näin se ihmiselämä on. Välillä väsyttää, välillä on virkeä, välillä haistaa ja masennuttaa. Ja semmosta se. Tätä nyt. Tänähän pystyy menemään täällä. Tänähän jo. Lakkaa törmät sulla. Kyllä tässä alkaa kevään meininkkiä. Olla. Silviissä. Hankia. Mittaa on ihan hankia. Hiihtäjiä menneet reippuja. Hampaat on onneksi ollut nyt. Luojan kiitos, aika ok. Silleen muutenkin. Alaselkä on jumitellut kyllä aika pahasti. No, se kiva liike on lääke. Liikunta ja venyttä. Semmosta. Pikkusen viliposa on täällä varjossa taas. Mukavasti jo lämmittää tuo aurinko. Tää lähtee takaisin tästä jälkeen. Niin joo. Semmosia. Tämmöstä kättikää täältä. Tähän ei polun tynkkää. Polun tynkkää. Joo, oliko sitä vielä jotain muuta tähän edestä? Katsotaan. Tuli semmonen Hectorin laulun sanat vain mieleen. Miten ne meni? Sen verran tässä tämmöstä filosofointia. Jos unelmat puuttuu, niin ei kestä koko totuutta. Se on muuten ihan totta. Unelmia pitää olla. Tähän semmonen masentuneisuus ja tympääntyneisuus on välillä, että ne unelmat. Ja käytännössä niinku usko puuttuu. Tuntuu, että ei mikään ole enää mahdollista. Unelmia pitää olla. Muistakaa. Just sitä mietin tuossa lähtiessä, että unelma, semmoinen asia, mitä ei vielä tapahtunut, niin siis sehän ei tietyllä tavalla totta. Sehän on tietyllä tavalla valetta. Sä uskot sen valheeseen tarpeeksi. Valheeseen. Siitä tullut totta. Mutta niinpä se on huonossakin asiassa. Uskon niistä oikein. Mä alat piruja seinille, niin tähän ne tapahtuu sitten. Mutta unelmoikaa. Unelmoikaa ja rakastakaa. Lekaitse. Kyllä tää tästä lähtee. Tai asukas. Uuden näköinen pönttö. Tämä on kyllä melko. Mä oon sanonut tällä hetkellä, kun on jäinen ja liukas. Niin... White Rangeros. Ranger Rock. Rajalla tuntuu aivan. Kylmä lakka kyllä tosissaan. Tuuli käy vielä varjossa. Huuet juoksuhe penneet. Pikku lintuja lentellä. Vähän
en ole lauleskella. Onkin titityy. Titityy. Ihmisilläkin alkaa varmaan jo vähän titityy olla. Kuolleista nousta. Hormonit alkavat hyrrytä ihmisille. Semmosta se on tämä kevään paikka. Joo. Eiköhän tässä nyt tälle aamulla. Koittapa sitten takaisin tuonne järvelle vähän juokset. Mutta mukava kyllä mennä täällä metässä. Ei vitsi. Mukava. Metsän henki. Tai mitään. Rauha ja rakkautta kaikki on hyvä. Lattavasti. Täällä on tämmöiset maisemat täällä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Hei hei.